Eric Perrin, congrats for the win. Tell me about the game. It was a very tough game. We first two periods, I can't say the word how we played. It's pretty bad. But it was a horse bleep. But, you know, we came back in the third period and played a really good 20 minutes. And that's what made the difference. We were able to control the game like we wanted. And, you know, we capitalized on our chances and had some nice goals. And you scored two goals. Tell me about them. Yeah, the first one was just a simple shot on net and was going to the net. It was a nice rebound. And the other one just was at, you know, we were at the end of our power play and just decided to take a good shot and it found its way in. So nothing spectacular. And what kind of opponent sports is? Yeah, very tough opponent. They gave us a really hard time tonight, those first two periods. They didn't give us anything, and we were trying to find our way, and you got to give them credit. They played very, very well those first two periods, but we managed to stay in the game and play a good 20 minutes in the third, we definitely dominated that one. Once again, congrats for the win. Kiitos. Arvoisa lehdistö, hyvät Facebook-live-katsojat, tervetuloa tänne TSL-lehdistötilaisuuteen. Paikalla tänään Sportin päävalmentaja Tomek Valtonen, tervetuloa. Ja Tepsin päävalmentaja Kalle Kaskinen. Ottelu päättyy tänään lukemiin 7-2. Tomek Valtonen, kommentit pelistä. Eka erä oli Ihan jees. Ja Tepsi oli parempi siinä. Toinen erä oli ihan täysin meidän. Ja 2-2 tilanteessa kolmanteen erään vieraissa Turussa, niin se on hyvä tilanne. Mutta sitten tapahtui jotain mystistä. Tuli kolmas maali kiekon menetys laiturilla Sinisalla, missä me hävittiinkin kolmannessa erässä. Ja itse asiassa eka erässäkin hävittiin kamppailuja. Mun käsityksen mukaan edelleenkin laiturit homman painealta, jos siihen tulee irtokiekko, niin voittaa se keskialueelle eikä välttämättä heittää vastustajalle. Mutta niin pääsi käymään ja sitten ihan lapsellisia virheitä, merkkausvirheitä ja lähdettiin hyökkäämään, kun meillä oli kiekko ja ihan perusasioita ja semmoinen tietty nöyryys, kunnioitus peliä kohtaan, niin se vähän puuttu, eikä ihan vähäkään. Mutta siinä lyhykäisyydessä. Tilastot kertovat, että tämä on jo 12 peräkkäinen tappio Tepsiä vastaan. Tilastoja, kun katsoo, niin Tepsi tuntuu olevan peikko. Onko se? Ei se mikään peikko. Tepsi on yksi monista muista joukkueista tässä liigassa ja välillä voittaa, välillä häviää. Nyt ollaan hävitty vähän pitempään. Toivottavasti tämä kääntyy. Mut hyvä kysymys. Kausi on alussa. Tässä on kuitenkin ollut heti kauden alkuun kolmen pelin putki aika tiiviisti. Tuntuuko teillä jaloissa? No ei todellakaan tunnu. Tätä varten tuolla pölkätään kesäsi ja nostellaan painoja. Eikä se meillä tuntunut millään lailla. Siis me liikuttiin hyvin ja mä oon tyytyväinen, miten me tultiin tähän peliin ja miten me liikuttiin. Mutta sitten, niin kuin sanoin, niin ihan lapsellisia ja seitin verran ylimielisiä ratkaisuja. Ja sitä kautta vastustaja sai helppoja, hienoja maaleja toki. En vähättele yhtään, mutta tällä tasolla vähän helppoja. Kiitos oikein paljon. Kalle Kaskinen, toinen voitto peräkkäin. Joo. Tuossa nopeasti katoin maalipaikkoja, niin ihan tukee Tomekin tarinaa kyllä. Et eka erän hyvät paikat oli 3-1, 3-2 ja toinen erä oli 3-6, eli selkeästi Sportille. Ja kaksi heikkoa erää meiltä. Sportti oli energinen ja hyvä ja tosi luisteluvoimainen, nopea, hyvä kamppailemaan. Et todellakaan mitään pois Sportilta. Et Sportti teki sen alun vaikeaksi ja me jäätiin vaan sit jollain tavalla telineisiin. Sitten taas viimeinen 20, niin oli sitten aika vahvaa ja saatiin semmoiset tietyt momentummaalit ja sitten ei Sportti siitä oikein sit enää onneksi toipunut ja mentiin hienoon voittoon. Ja iso homma kuitenkin kahden niinku surkeen erän jälkeen, että loistava kolmas erä, että se on niinku upea juttu. Ja edelleen ei näitä voittoja ole liikaa, tämä oli nyt toinen voitto kolmeen peliin, niin täytyy olla tosi tyytyväinen, että saatiin tollainen kolmas erä. Mitä siellä Pukukopissa oikein toisen erän jälkeen tapahtui? Käytettiinkö keskustelua, käytettiinkö isoja kirjaimia vai miten tämä nollattiin, tämä heikko toinen erä? No kyllähän sitä tuossa nollattiin. Yhteenveto oli se, että jätkät oli sitä mieltä, että eka erä oli horse shittiä ja toinen erä oli bullshittiä ja
sitten kolmas erä oli niinku sitä lätkää, mitä me pystytään pelaamaan, niin siinä oli se lyhyt yhteenveto. Ja vähän sinne nyt piirtelin taululle ja sanoin, että 20 plus 20 minuuttia on mennyt ohi ja siihen pitkät viivat, että nyt on 20 minuuttia aikaa tavallaan. Fokus vaan siihen yhteen erään, mikä on jäljellä ja jokaiseen vaihtoon. Nämä nyt on näitä coachin jargoneita ja sitten paukutellaan henkseleitä, että se oli just se oikea puhe. Mutta jätkät kyllä päätti ja se oli vahva erä ja hieno voitto. Ja jos sä puhuit, niin mä puhuin väärin asioista. niin, eli mä puhuin oikeeta ja Tomekin puhui väärin, eikö se mennyt? Täytyy käydä läpi, mitä sä sanoit. Joo, mekin voidaan käydä tuossa. Kalle Kaskinen, äsken mentiin tilastoja Sportin kanssa, niin mennään nyt sinunkin kanssa. Ykköskenttä on nyt kolmessa viimeisessä pelissä mun laskujen mukaan tehnyt 5+9. Tehopisteet. Tämä on tavallisen tehokasta ykköskentällä. Joo, ei siinä mitään. Otetaan noin sieltä irti ja nautitaan siitä, että jätkät tekee tulosta, mutta mun ymmärtääkseni ykköskentän tehtävä on tehdä tulosta, niin eikö tämä ole ihan linjassa? Et hieno homma, että jätkät on tehnyt maaleja. Tomek, seuraavaksi sitten vastassa perjantaina Ilves. Nyt pitäisi nollata, käydä kotona, levätä ja voittaa. Sää riippuu, mitä siellä nollauksella tarkoitat, mutta joo, matkustetaan takaisin Vaasaan. Nyt pojat on punttisalilla, meillä on puntti täällä, tuotiin oikein omat puntit tänne huoltosairehkiin. Ja ei mitään, huomenna palautellaan ja torstaina harjoitellaan ja perjantaina uutta matoa koukkuun. Mustavalkoinen joku sitten lähtee reissun päälle, siellä on Lappeenranta, Kuopio. Joo, ihan samanlainen ohjelma, eli jätkät on punttisalilla, meillä oli omat puntit ja oma sali täällä, niin ihan samanlainen, huomenna. Huomenna ei kauheasti tarvitse klippejä katsoa, me ollaan sen verran katsottu tuota peliä ja työstetty, niin varmaan huoletaan ja palautellaan ja saadaan hyvä treeni torstaille ja sitten lähdetään reissuun. Niin samanlainen ohjelma näkyy ja molemmilla. Tepsillä on muuten semmoinen tilanne, että nyt kokoonpanon ulkopuolellakin olisi tilaa. Muutetaanko kokoonpanoja vai mennäänkö näillä jatkossa? Kyllä me varmaan muutetaan. Rotaatiota on? No rotaatiota on ja viimeksi vaihdettiin vähän äijä voittopelin jälkeen, niin eiköhän me jatketa sillä. Hyvä, paikalla on lehdistöä. Kysymyksiä. Lehdistö on tällä hetkellä tyytyväinen. Minä kiitän oikein paljon valmentajia. TPS voitti tänään ja liiga sitten jatkuu vieraspeleillä. Kiitos. Kiitos.